Jaha, se on maanantaki päivää ja nyt tuli sitten hommattua tuo uusi drone tai uusi käytetty. Kaverilta ostin DJI Phantom 3 standardi. Niin. Nyt pitää olla sellainen, mikä ei aivan heti tuules Me ei mihkä sattuu ja kuvakin pitää olla jonkun luokkaasta. Siinä on sitten tuo lähetin touhu. Siinä on tuo lisäanteeni, että sillä mitähän se kaveri kehuu. Kyllä se yli kilometrissä sillä on käynyt. Suhteellisen kauas. Kauas pääsee. Kattoo nyt. Vieläkö tälle syksyä käy jotakin lennättelemässä vai odottaako sitten ensi suva luo vähän mieluisamman kelittiä. Sitten tabletti on tuo siihen Saa tämän kautta sitten katsella maasta käsin miltä se näyttää. Näyttää Huawei MediaPad T8, mikä saatana tämä nyt oli. Sillä saa sitten kattella. Ja ohjelmistopäivitystäkin sinne olisi tullut. Pannaanpa se sinne rullaamaan. Mutta siinä olisi nyt tosiaan vähän paremman luokan rouni. Rouni tosiaan. Niin. Tuolla nyt saa sellaista kuvaa, mitä kehtaa laittaa. Se oli se edellinen tosiaan, niin se oli vähän surkia, jotta se tuuli sitä tahto viedä aivan kuinka vaan. Tuossa on tosiaan kepsi, mikä pitää sen paikallansa sitten, jotta Mutta sellaasta. Pitäähän sitä joka miehellä saatana rouni olla, eihän sitä muuten mitään tuu. Joo, mutta näin. Eipä mulla tämän kummempaa. Tosiaan, jotta puita nyt on ajeltu vielä. Se vaan hiljaiseksikin menee. Toki torstaina lupasi jo sitten pakkaa asiaa, että pitää salakaa, mutta saa nyt nähdä. Tuloako sieltä talvi vai onko se vaan hetken meteli ja taas on vettä sataa ja kaikki on päin vittua. Niin kuin yleensä. Jep, mutta ei tämän kummempaa. Mennään näillä eteenpäin. Se on moro.